ISTV-haastattelussa täällä Riku Nieminen, terve. Terve, terve, moi. Tuomaristohommia on tälle iltaa tullut. Miltä ne on tuntunut? No siis, ihan mahtavaa kuulla semmoista persoonallista soundia, kun jos kuuntelee radiota tai levyjä tai Spotify tai mitä tahansa, niin kaikki on niin helvetin siloteltua ja coachattua se laulaminen ja laulustaili, että täällä oli ihania niin kuin esiintyjiä ja erilaista kautta kuin mitä yleensä näkee, että ei pelkällä seksillä niin, kuin, niin sanotusti niin kuin menty, vaan sellaisella kunnon niin kuin rehellisellä meiningillä, joka on niin kuin aina tosi virkistävää. Mites oma suhtautuminen karaokeen, niin onko sulla suhdetta karaokeen? Siis mä oon maailman paskin karaokella ollut ja mä aina valitsen jonkun semmosen biisin, jonka mä osaan niinku perusse, että niinku, joo, mä osaan tän kertsin tästä ja sitten ai, tässä oli säkeistäkin ja sitten, että jaa, että kvartillia ylhäältä ja sitten mä räyn siellä ensin, niin, tai siis möyrin ensin siellä jossain silleen ja sitten lopuksi silleen. Että se on, mä oon semmonen klassinen niin kuin kauhuskenaario, että ei tolle enää mikkiä tänä iltana. Sinun kaltaisista laulajista koko karaoke on saanut maineensa. Todennäköisesti ei. Kyllä mä osaan myös niin kuin, jos mä oikeasti niin kuin keskittyisin joskus johonkin ja sille, niin kyllä mä osaan niin kuin yhden biisin varmasti laulaa, että varmaan joku Sinatran My Way olisi kiva vetää silleen niin kuin pieteetille. Opetella yksi kappale hyvin. Niin. Kun vähän se tulee niinku prokkisten myötä, että kaikki biisit, ei mulla ole semmoista niinku katalogia, että mä yhtäkkiä osaisin niinku näillä ammattilaisilla täällä. 40 laulajaa on tänään lavalla ja niistä pitäisi 10 karsia viimeiselle top-finaalikierrokselle. Tuleeko se olemaan vaikeaa? No pisteethän ne päättää, että ei se silleen ole vaikeaa, eikä se ole yhden tuomarin käsissä, että meitä on tosi monta, mutta kyllä se, että niinku selkeästi on nyt tällä ekalla kierroksella niinku pomppas muutamat silleen niin kuin positiivisesti, että toivoisin heidän olevan finaalissa, mutta koskaan ei voi tietää. Mutta joka tapauksessa kyllä kaikki täällä osaa laulaa, että ei siitä niin kuin ole kyse, vaan ihan vaan siitä, että miten, mikä se kvaliteetti sitten on sen jälkeen. Että miten niin kuin, esimerkiksi, että fiilistelekö mä nyt tästä tätä vaan tätä hyvää biisiä vai fiilistelekö mä myös tätä niin kuin laulua, että onko tämä ottanut tämän laulun itteensä ja miten hän sitten niin kuin esittää sen tänne näin. Kokonaisuus on paljon mulle niin kuin tärkeämpi asia, mitä mä arvioin, kuin se, että onko siellä nyt ihan helvetisti teknistä taituruutta ja niin kuin kaikki on täysin briljanttia. Mennäänpä sitten hieman ajankohtaisempiin aiheisiin, eli elokuvaan Nuotin vierestä. Kerros. Tai siis ajankohtaisiin silleen, että se on niin kuin yli puolen vuoden päästä se ensi ilta, että 1.1.2016. Me kuvattiin tää jo viime kesänä tää leffa, että näin, mutta joka tapauksessa niin joo, karaoke leffa siis on kyseessä. Mitä muuta voit sanoa tästä elokuvasta? No se on äidin ja pojan suhdetta käsittelevä ja äidin pojan ja isän suhdetta käsittelevä elokuva ja myöskin käsittelee häpeää ja sitä, että mitä saa tehdä ja mitä ei saa tehdä. Et siis suomalaisten niin kuin semmoista esiintymispelkoa ja sellaista. Mun esittämä hahmo on insinöörismies ja hänellä on pienoiset traumat esiintymisestä ja niin kuin julkisilla paikoilla olosta ja tämmöisestä. Ja sitten hän niin kuin tässä tarinan aikana niin kuin joutuu tilanteisiin, jossa hän joutuu tulikasteen alle ja näin. Ja siinä on vähän romanssiakin ja hauska se on. Kuulemma erittäin hauska traileri, että komediaksi voi sanoa, mutta se on draamakomedia. Et siinä kyllä varmasti, jos on herkistyvää tyyppiä, niin varmasti saa myös itkeä sitten. Niin meillähän täällä ISTV-lähetyksessä pyörii tämä kyseinen traileri täällä tänä iltana ihan lähetyksissäkin. Niin. Mä en ole itse nähnyt sitä, mä haluaisin nähdä kyllä mielellään. No ei muuta kuin lähetystä myöhemmin seurailemaan. Tuosta esiintymiskammosta tuli mieleen, niin onko semmoista ramppikummetta vielä noin kokeneella näyttelijällä, kuten sinulla? No siis mä aloin tässä niin kuin puolen vuoden sisällä tekemään stand-upia ja se ensimmäinen stand-up-keikka, niin oli kyllä, se oli vähän niin kuin olisi ensimmäistä kertaa mennyt luokan eteen sen paperin kanssa sinne. Niin kuin, se oli ihan järkyttävää, että kun on täysin vastuussa oli siitä niin kuin tilanteesta, käsikirjoittanut omat läpät ja näin. Ja ihan hyvin se meni, mutta olisi voinut mennä todella paljon paremminkin. Että ja sitten yksi keikka meni ihan ok, mutta yksi
nainen ei ollut ihan hirveän vakuutunut. Se tuli mun luo ja sanoi, että sä oot ihan hirveän hyvä näyttelijä. Munamies oli ihan mahtava hahmo, mutta Riku, älä enää ikinä tee stand-upia. Ja sitten mä kiitin rohkaisusta. Oon mä tehnyt sen keikan jälkeen jo varmaan jo 10 keikkaa vielä senkin jälkeen. Ihan hyvin ne on mennyt. Eli tavallaan pystyt samaistumaan tämän illan meidän 40 laulajaa, jotka menee siihen samanlaiseen tulikasteeseen tänään tuonne lavalle. No joo, kyllä. Onhan se aina. Totta kai he on sitä tehnyt enemmän varmaan kuin minä stand-upia, mutta varmaan samasta asiasta on kyse. Kyllä mä ihan nuoruudessa jännitin ihan hirveästi esittämistä ja ylipäätään mitä tahansa julkista tilannetta, mutta sitten niin kuin, sit kun niitä oikeita lihaksia treenaa päässä, niin sitä ei enää, niin kuin, sitä enää välitä tavallaan myöskään. Hei Riku Nieminen, kiitos tästä haastattelutuokiosta. Sulla jatkuu vielä tuomarointihommat hetken aikaa ja tsemppiä iltaan ja päätöksentekoon ja ehdin nyt katsoa jossain vaiheessa nuotin vierestä traileri. Pitääpä käydä tsekkaamassa. Tsekatkaa tekin. Riku Nieminen, kiitoksia. Mä lähden pois täältä. Moi.